Nämä maisemat on kyllä sellaisia, että ei viitti kauan olla filmaamatta, kun nämä värit on niin mahtavia. Ja tämmönen samanlainen tunnelma kuin joissakin Amerikan kansallispuistoissa. Sielläkin saa kulkea jopa tuntikaupalla ilman ainutta ristinsielua näkemättä, että toivottavasti täälläkin nyt saisi jonkun aikaa ihan omissa oloissa kulkea. Mä nyt en välitä törmätä täällä ihmisiin, enkä paljon muuallakaan. että vähän erakoitunut kenties tässä, ja ehkä ainakin ollut. En tarvinnut edes erakoitua. Aina ei heti näe, että missä se polku johtuu, mutta ne on tuollaisilla sinivalkoisilla merkeillä ilmeisesti nuo polut täällä merkitty. Israelin lipun värit tuolla Kallion kylässä aina sellaisia pieniä merkkejä, niin kuin nyt tuolla näkyy, niin sieltähän se polku sitten menee. Siinä on taas yksi sinivalkoinen ja tuolla näkyy jo seuraava. Taas pari uutta lintulajia on näkynyt tänä päivänä. Ne on kaikki yleensä hyvin koreita ja semmoisia poikkeavat Suomen linnustosta. Että ei samoja lajeja kyllä nämä ole toistaiseksi näkynyt kuin Suomessa. Muistaakseni jotkut Suomen linnut saattaa muuttaa tänne talveksi tälle alueelle, mutta ei nyt hirveän monet muistaakseni. Joo, tästä tulee aika paljon Arizonan tai enemmänkin Utahin osavaltion mieleen. Siellä on paljon samantapaisia kalliomuodostelmia niissä kansallispuistoissa varsinkin. Siellähän Utahissa on useita kansallispuistoja, Etelä-Utahissa varsinkin, joissa on samantapaisia värikkäitä kallioita ja tämmöisiä rosoisia paikkoja kuin täälläkin. Siinä on taas sinivalkoinen merkki. Ja eipähän tältä tieltä pystyisi eksymäänkään, kun vuoren seinämät on molemmilla puolilla, niin eipähän tästä muuta tietä voisi mennäkään kuin tätä tietä. Tämmöinen solamainen tie. Vähän viileämpikin välillä täällä, mutta ei silti tule kylmä, kun on kuitenkin sen verran lämmin ilma muuten tuolla auringossa varsinkin. Että ei ole hajuakaan, miten monta kilometriä tätä pitää kulkea, mutta sitten kunhan tulee seuraavan kerran joku hienompi paikka, niin minä taas palaan videoimaan.